Kouluikäisten suun terveys. Tarkastusajankohdat. Koululaiset kutsutaan tarkastukseen ensimmäisellä luokalla, 5. luokalla ja 8. luokalla, mikäli suu- ja hampaisto on kunnossa eikä omahoidossa ole riskitekijöitä. Ammattilainen arvioi riskitekijät huomioiden yksilöllisen tarkastusvälin. Mikäli ajanvarausaikaa ei kuulu eikä näy, on vanhempien hyvä olla puhelimitse yhteydessä hammashoitolaan. Lastensuojelulain mukaan huoltajan velvollisuutena on huolehtia huollettavan terveydestä, johon säännöllinen hammashoito kuuluu. Terveydenhuoltolaki velvoittaa myös suun terveydenhuollon ammattilaisia tekemään lastensuojeluilmoituksen, mikäli he havaitsevat työssään lapsen hoidon ja huolenpidon laiminlyöntiä. Esimerkkejä ovat useat perumattomat käynnit ja jatkuva suun kotihoidon laiminlyönti. Hammashoitoloiden yhteystiedot löydät parhaiten Lapin hyvinvointialueen nettisivuilta, johon tällä dialla on linkki. Hampaiden puhdistus. Hampaat on tärkeää muistaa harjata 2 kertaa päivässä 1450 ppm fluorihammastahnaa käyttäen. Kotona voitte tarkastaa harjaustulosta apteekista ostettavilla plakkiväritableteilla. Sähköhammasharjalla saa hampaat 2 minuutissa puhtaammaksi kuin käsihammasharjalla. Kouluikäisten lasten hammasvälien puhdistamiseen suositellaan hammaslankainta tai silikooniharjatikkuja, joilla hammasvälit puhdistetaan päivittäin. Vanhemmat ja huoltajat. Muistattehan, että vähintään 10-vuotiaaksi asti vanhemman on tärkeää toteuttaa lapsen iltahammaspesu. 6–8 vuoden iässä suuhun puhkeavat kuutoset, uudet taaimmat hampaat. Puhkeavia hampaita on tärkeää muistaa harjata erityisen tarkasti, jotta kiille kovettuu fluorin vaikutuksesta. Noin 11–13-vuotiaana puhkeaa jälleen uudet taaimmat isot poskihampaat, seiskat. Hampaiden harjaustekniikka-videot. Video 1. Plakkivärjättyjen hampaiden ulkopintojen harjaus. Pidä harja paikallaan, jotta hammasharja ehtii tehdä työn. Pidä harja niin, että harja osuu ienrajaan saakka hampaan ulkopinnalla. Video 2. Plakkivärjättyjen hampaiden purupintojen harjaus. Liikuta harjaa hammas hampaalta pitäen sitä paikallaan noin 3–4 sekuntia per hampaan purupinta. Video 3. Plakkivärjättyjen hampaiden sisäpintojen harjaus. Sähköhammasharjaa liikutetaan hampaalta hampaalle hampaan sisäpinnalla niin, että harja koskettaa ienrajaan saakka. Video 4. Taaimman pysyvän hampaan harjaustekniikka. Harjaa puhkeavaa takahammasta niin, että harja lähestyy hammasta posken puolelta. Huomioi koko hammas tarkasti. Hammasvälien puhdistuksen tekniikka-videot. Video 5. Silikooniharjatikkujen käyttötekniikka. Harjaa silikooniharjalla hammasväli
harjaten sitä noin 2-3 kertaa per hammasväli. Video 6. Hammaslankaimen käyttötekniikka. Lankaa hammasvälit pienellä sahavalla liikkeellä, painaen lankaa sitä hammasta vasten, mitä olet puhdistamassa. Käy ikenen alla noin 2-3 milliä ja tule pienellä sahavalla liikkeellä hammasvälistä pois. Toista tämä yhdessä hammasvälissä molempien hampaiden ikenen alle. Ruokavalio, terveys ja suu. Syö hyvin 5-6 kertaa päivässä. Juo ruoan kanssa maitoa, piimää tai vettä. Vesi on paras janojuoma. Karkin, mehun, energiajuomien ja muun napostelu ei ole hyväksi. Ruokavalio. Säännöllinen ateriarytmi on hammasystävällisempi kuin jatkuva napostelu. Napostelua on myös mehujen, limujen ja energiajuomien jatkuva juominen. Energiajuomia myydään muun muassa nimillä Prime, Nokko, Celsius, ED, Megaforce, Monster, Patteri ja Red Bull. Muista ksylitol-aterioiden päätteeksi: se ei kuitenkaan korvaa mekaanista hampaiden harjaamista. Rajaa makeiset herkkuhetkeen kerran viikossa, esimerkiksi jälkiruokana. Sokerimääriä. Esimerkkinä kuvista: rusinat. 100 grammaa rusinoita sisältää 28 palasokeria. Energiajuomat 2,5 desiä sisältää 11 palasokeria. Kolalimu 1,5 litraa sisältää 64 palasokeria ja 0,5 litraa 21 palasokeria. Jogurttijuoma 500 grammaa sisältää 27 palasokeria ja makuviilit 200 gramma paketti 10 palasokeria. Päihteet. Päihteet, joita ovat muun muassa sähkösavuke, vape, nikotiinipussit, nuuska, tupakka, alkoholi ja huumeet. Nämä näkyvät suun terveydessä muun muassa hampaiden reikiintymisenä, limakalvomuutoksina, iensairauksina jo varsin nuorella iällä ja suusyövän riskin kasvamisena. Sähkösavukkeet, vapet, sisältävät muun muassa nikotiinia ja raskasmetalleja. On tärkeää huomioida, että nykyisin markkinoilta löytyy myös kannabista sisältäviä sähkösavukkeita. Sähkösavukkeiden, vapen ja nikotiinipussien käyttö koululaisten keskuudessa on kasvanut räjähdysmäisesti viime vuosina, koskettaen jo alakouluikäisiä. Lapsilla ja nuorilla nikotiinituotteet aiheuttavat herkästi riippuvuuden, joka näkyy muun muassa keskittymis- ja oppimisvaikeuksina sekä ärtyneisyytenä. Samoja oireita voi esiintyä myös energiajuomia käyttävillä. Vape. Vinkkejä nuorten sähkösavukkeiden käytön tunnistamiseen ja lisätietoa vapetuksen haitoista löydätte esityksessä olevan linkin kautta. Video on Ymmärrä ja puutu. Nuoret vapetuksen keskellä. Vapeja markkinoidaan laajasti lapsista aikuisiin. Hammaseroosio.
Hammaseroosio on hampaan pinnan liukenemista. Happoja tulee suuhun yleisimmin ravinnosta, happamista juomista ja happamista röyhtäisyistä. Hampaista eroosio voi näkyä esimerkiksi mattapintaisena muutoksena yläetuhampaissa sekä takahampaiden purupinnoilla kuoppamaisina muutoksina. Eroosio aiheuttaa hampaiden vihlontaa ja kohottaa hampaiden reikiintymisen riskiä. Mistä eroosio johtuu? Limsojen, tuoremehujen, light, urheilu ja energiajuomien tiheästä käytöstä. Bulimia sairastavat, jolloin hampaisiin tulee vatsasta happoja tiheästi. Pidetään yhdessä huoli lastemme suun terveydestä. Jos herää huolta, niin olkaa rohkeasti yhteydessä. Kiitos. Materiaalin tehnyt työryhmä Lapin hyvinvointialueelta. Meri Lehtonen, hammaslääkäri. Kaisa-Maria Jylhänlehto, hammashoitaja. Eeva-Riitta Ylikärppä, johtava hammaslääkäri. Sanni Peteri, suun terveydenhuollon erityisasiantuntija, Vasa 2-hanke.